Jaha, päivä. Lauantai. Päivä. On se kohta kaksi jokin. Kesäinen päivä. Täältä on Mersu ilmajoustusta vähän ihmetellä tuosta. On korjaa mulle kyllä aika ensi viikolla, mutta jos sattu sieltä johtosarjasta löytämään se katkoksen, siinähän se on pakko olla, koska relle ja kompura välille virta häviää jonnekin. Tää mulukasta saisiko se? Sitä pitää varmaan sisälokari irrottaa ja pohjamuovia vähän. Ja ruveta sitä vähän kahtelemaan. Siitähän se pelti amolla lotkottaa. Joo. Tää ottaa tuohon talliin. Nosturille ja ilimmaan. Kato ottaa. Mitä se sanoo? Siellähän se kompura on. Sisälokarin kautta niin vähän helpommin päässytkin käsiksi. Tähän, mitä tuolta alamuovin kautta on aina rassehtinasta. Tästähän tuo on paljon näpäkämpi. Tuo on nippu sitten tuo suodatin kiinni. Paskana tuo kiinnikin. Joo. Tarvitaan mittaamaan. Kyllä se mua tulloo ainakin tuohon joholle. Tarvitaan vähän mittilöimään. Pistetään tuolta relliltä suora virta ja ruveta sitten mittomaan, mitä se sanoo. On nämä mukavia. Tiellähän se on boksin tuolla perällä tuo. Kompuran relle. Hyppy johon nyt laittaa siihen. Suop ajettua sinne virtoon koko ajan. Helpompi mittailla, ei tarvitse temppuilla nyt noiden herätteitä ja muiden kanssa. Katsotaan miltä näette. Joo, taispa vikaa löytyykin. Se on tuo liitin saatana. Niin väljä loosku tuossa. Tuossa kompura. Ei ota kunnon koska. Joo. Se on vikaa tuossa liittimessä. Voi sun perkele. Nimittäin tuohon tuo toinen kompura, mikä mulla tuossa on, niin siihen se on helekkarin tiukka tuo liitos. Tuo on semmoinen väljäloosku. Onko tuo vaihettavissa tuo liitin tuo? Tämä ruveta tutkimaan sitä nyt ensimmäisenä. No niin, nytpä on toinen kompura sillä paikalla. Tässä on niinku huomattavasti tiukempi tämä liiti. Vapkolainen on tuo toinen. Pitäisi olla merkkivehe, mutta paskan marjat. Joo. Katsotaanpa nyt, miten se peloffa. Kyllähän se nyt pitäisi toimia. Saattaa olla, että tämän kompuran silloin vaihoin sen takia pois, kun sehän muka temppuili. Mutta kun siellä oli siellä johtosarjassa se vika, katkos, minkä ne jo korjasi sillä pajalla silloin. Tämä kompura nyt saattaa ihan ehyt ollakin. Pitää tuosta vapkosta ottaa sinne myyjää yhteyttä. Merteililtähän minä tilasin sen. Olisin jo silloin aiemmin uuden silloin lähettänä, mutta kun epäiltiin, että se oli vaan ainut vika, ja niinhän se silloin olikin siinä johtosarjassa.
Kyllä nyt on koetellut tämä ilmajousitus, niin on tehnyt kaikki mahdolliset viat kyllä. Mä katsotaan nyt tällä, miten Kiinan kompurella ruppee sutkuttaa. No mitä vielä, eihän se toiminut. Kahdella eri relleillä kokkeli ja niillä ei virta läpi asti tuli. Kompuran piuhalle tullut. Löysin vielä kolmannen relleen tuosta. Tuosta tuli varmaan se, mikä alun perin tässä joskus oli silloin paikallaan. Silläpä se rupesi pelloon. On vitsi. Oliko tuosta tuota niinku... Tuosta tuota... Kahden vian summako tämä nyt oli. Rele on rikki. Ja sitten tuo. Liitin niin löysä tuossa vahkon kompurassa. Kun silloin aiemmin siinä pätkällä, missä näytin, että se pätki, niin silloin mulla suora virta tuli tuosta, ei ollut releen välissä ollenkaan. Niin. On omituisia vikoja. On tässä nyt ollut tämän joustituksen kanssa nyt ongelmia. Juontiko nyt kaikki viat silloin sieltä siinä johtosarjassa, se nyrhäytynyt johto mikä oli, niin silloin uusin toisen kompuran ja se ei pelaana. Tai pelaas välillä ja sitten ei pelaana. No sittenhän se rupesi toinen takapussi vuotamaan. Sehän nyt oli ihan selvä vika se, kun se vajuu aina yöaikaan. Nehän uusittiin. Sitten rupesi tulla Vapkon kompura e-pelaana. No niin se poltti sitä isoa sulaketta sieltä jalkotilasta. Siinähän oli se. Tosiaan siinä piuhassa se oikosulu, kun se korjattiin. Nyt tuossa jonkun viikon pelas välillä ei. No tuo releihän nyt on varmaan rikki, koska tuolla toisella rupesi toimimaan. Ja pätki sitä saatana liitosta, kun nykii, niin ihan selvästi ihan tuo virtoo pätki sillä. Joo, pitää nyt vähän testiä tuossa nostella, että miten se vajuu ja mitä se tekee. Joo, jokohan ne nyt olisi nuo ilmajousituksen vaivat selätetty tältä erään. On siihen mahtuna kyllä monenlaista vaivaa, vikkoa ja kaikki. Viime talvesta asti kamppailtu tämän kanssa. Aina joku uusi ja erilainen vaiva on tullut. Eihän nyt kilometreillä mitään asiaa tai vaikutusta pitäisi olla, jos 540,000 vasta ajettu. Niinpä se on, kilometrit alkaa vähitellen näkymään. Vaikka jos laatikkoja tuo kone pellosi ikuisuuden, mutta ympärillä ruppee ehkä olemaan sitä sähkövaivoa ja muuta vaivoa. Mutta. Niin se vaan tuos ehkä suottiin kuitenkin. Henki heräteltyä. Eipä siinä. On kohta ruvettava saunan lämmityksiin. Käen pesulle. Tuossa käet paskatuneiden kanssa. Mä oonhan mersu, aina mersu kuitenkin. Muut ei oo mersuja kuin mersut. Joo, eipä siinä. Palaatte.